Tuun mukaan viime viikonlopun tallipäivään. Ekaksi vesi keittymään ja sitten lähden hakemaan ämpärin heinäpellettiä. Sitten kuuma vesi pellettien joukkoon jätetään puuroturpoamaan. Sillä välin haen Jimpan pihatosta talliin. Ensin loimi pois ja sieltä alta paljastuikin ihana märkä mutainen laikku. Keväällä parasta on maata tarhan mutaisimmassa kohdassa. Sitten valmis puurojimpalle nenän eteen. Samalla harjaan jimpan läpi ja putsaan kaviot. Lakaisin saman tien käytävältä myös meidän sotkut pois. Tein kentälle 2 pikkukavalettia, muuten toi kenttä oli aika raskas, kun lumet on sulanut, niin mentiin lähinnä noita puomeja. Tän jälkeen Jimppa sai syödä ulkona kottareissa heinää. Meillä on siis tallilla ulkonakin puomi, mihin hevosia voi sitoa harjattavaksi. Kävin tuossa välissä sitten pesemässä Jimpan ämpärin ja lopuksi huudeltiin vielä Jimpan suu. Ja sen jälkeen se pääsikin sitten takas pihattoon. Heippa porkkanat nassuun ja mä lähdin kotiin.